Moi, mun nimi on Laura ja mä jatkan nyt kertomusta Taro maan ytimessä. Sitten hän painoi nappia. Ensin kuului ujellusta, sen jälkeen kuului pihinää ja vielä vähän pörinää, kurlutusta, ropinaa ja sirahduksia. Ja sitten mentiin. Kone syöksähti kovalla vauhdilla maan sisään. Kuopan pohjalla ollut kivi halkesi kuin näkkileipä. Sen alla oli lisää hiekkaa. Hiekan jälkeen tuli savea. Saven jälkeen tuli hiekkaa. Sitten lisää savea. Kalliota, jonka kone läpäisi kuin mädän omenan. Se oli hyvä kone. Suorastaan erinomainen. Taro ja karhu syöksyivät alas, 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 alas. Sitten tuli pysähdys ja pimeää. Taro ei tiennyt, kuinka syvällä he olivat, eikä sitä tiennyt karhukaan. Ylhäällä ei näkynyt valoa, alhaalla ei näkynyt valoa, sivuillakaan ei näkynyt valoa. Taro sytytti taskulampun. Valokeilassa näkyivät ensin ilkeän terävät kynnet. Sitten valo osui julmiin suuriin torahampaisiin. Ja lopulta se heijastui kiiluvasta silmäparista. Häikäisee! Käännä se valo muualle! Karhu pyysi ja Taro totteli. Nyt valokeilassa oli luola, jonka katosta riippui kivipuikkoja. Lattiastakin kasvoi kivisiä pylväitä. Taro ja karhu päättivät tutkia luolan. Vihje. Jos haluat tutkia maanalaisen ja melko pelottavan onkalon, ota mukaan karhu. Mitä suurempi ja pelottavampi, sen parempi. Aika tylsää, Taro tuumi. Ei erityisen kiinnostavaa. Ei aarteita, eikä mitään muutakaan jännittävää, karhukin säästi. Meidän on mentävä syvemmälle, Taro päätti. Onkohan se ihan viisasta, karhu epäili. Muuten me emme koskaan saa tietää, mitä maapallon ytimessä on. Eikä meidän ei tarvitsekaan tietää. Muistatko, kun halusit tietää, mitä on liimapurkin sisällä? Ei puhuta siitä, Taro pyysi ja hyppäsi koneeseen. Hän käynnisti sen ja kiihdytti matkaan. Hei Taro, joku jäi kyydistä. Yhtäkkiä pamahti. Kone puhkaisi aukon tyhjyyteen. Se pysähtyi kiikkumaan kuilun reunalle. Jossain kaukana oli kirkas pallo, joka hehkui kuumuutta. Me olemme tulleet avaruuteen, Taro hämmästyi. Maapallon sisällä ei olekaan hiekkaa, vaan avaruus. Kuulitko sinä? Taro kääntyi katsomaan, mutta hänen takanaakin oli tyhjää. Vasta nyt hän huomasi, että karhu oli jäänyt kyydistä. Ympäröivästä pimeydestä kuului epäilyttävää rapinaa ja ripinää, kuin 1000 kertaa 1000 matoa olisi ryöminyt jossain. Koneen moottori ei käynnistynyt, vaikka Taro kuinka painoi nappia. Ritinä ja sihinä lähenivät. Taro löysi taskulampun, joka oli pudonnut koneen pohjalle. Hän painoi valokatkaisijaa. Mm-hmm.